tätä kokousta varten. Minun täytyy tämä puhua. Minun täytyy se sanoa. Jos mä en sano sitä, mitä Jumala käski minun puhua ihan oikeasti. Tämä ei ole siellä nipussa 30 senttiä korkeassa nipussa. Numero 1, mikä mun täytyy tuoda esille. Mikä on meidän vastauksemme tähän aikaan? Raamattu sanoo psalmissa 11:3, mitä voi vanhurskas tehdä, kun peruspilarit murretaan maahan? Mitä voi vanhurskas tehdä? Ei siinä sanota niin, että vanhurskas ei voi tehdä mitään. Vaan mitä voi vanhurskas tehdä? Mitä me voimme tehdä? Minäkin kysyn. Olen tutkinut tätä Jumalan edessä. Mitä meidän pitäisi tehdä tämän ajan keskellä? Jumala on tehnyt kaiken valmiiksi aikanaan, sanoo Raamattu. Hän on tehnyt kaiken. Se, mikä laille oli mahdotonta, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa synnin alaisuudessa ihmisenä tänne sovittamaan meidän syntimme. Hän on tehnyt kaiken. Ei voi enempää Jumala tehdä kuin mitä hän on tehnyt meidän puolestamme. Luetaanpa 5. Mooseksen kirjan kohta, joka minua pysäytti tässä muutama päivä sitten aivan erikoisella tavalla. Mooseksen siunauksesta luvusta 33. Mitä Jumala sanoo ja mitä Mooses sanoo. Rautaa ja vaskea olkoot sinun salpasi, ja niin kuin sinun päiväsi on, niin olkoon sinun voimasikin. Ei kukaan ole niin kuin Jesurunin Jumala, joka kulkee taivasten yli sinun apunasi ja korkeudessaan pilviä hallitsee. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Hän karkoitti viholliset sinun tieltäsi, hän sanoi hävitä. Näin Israel asuu turvassa, Israelin lapset erillisenä viljan ja viinin maassa, niin kuin taivaskin tiukkuu kastetta. Autuas olet sinä, Israel, kuka on sinun vertaisesi? Sinä olet kansa, jota Jumala auttaa, hän, joka on sinun kilpesi ja suojasi, sinun miekkasi ja korkeutesi. Vihollisesi mielistelevät sinua ja sinä astut heidän kukkuloillensa. Tässä on sana Israelista, mutta myöskin tämä Mooseksen sana on meistä, sinusta ja minusta. Ei tämä ole jotain kertausteologiaa, jotain semmoista, että me olemme ohittaneet Israelin kansan, vaan tämä kuuluu meille, nämä lupaukset, mitkä tässä luettiin, kuuluu meille ihan yhtä hyvin kuin Israelillekin, joka tänä päivänä on suurissa koetuksissa. Ja tulee kansakuntana,
kääntymään Jumalan puoleen, se jäännös. Tämän päivän Israel on siinä mielessä syntinen kansa, niin kuin kaikki pakanakansatkin ovat. On sekulaarijuutalaisia paljon, jotka eivät paljon Jumalasta välitä. Sitten on näitä erilaisia suuntauksia juutalaisuudessa, jotka ovat uskonnollisia tavalla tai toisella. Ja sitten siellä on messiaanisia juutalaisia, jotka uskovat Jeesukseen, että Messias on jo tullut. Ja tämä loppujäännös, joka tulee sitten kääntymään Jumalan puoleen Jaakobin ahdistuksen loppuvaiheessa, huutavat Jeesusta avukseen, se jäännös tulee pelastumaan. Jumala muuttaa heidän sydämensä, heidän mielensä, ja he kääntyvät Jumalan puoleen ja Kristuksen, Jeesuksen puoleen. Tämä on mahtava asia, mikä on odotettavissa Israelin kansan kohdalla, mutta nämä lupaukset kuuluvat myöskin meille, jotka olemme Jeesuksen omia. Olemme uskoon tulleet. Oletko sinä tullut uskoon? Jos olet tullut uskoon, nämä lupaukset kuuluvat sinulle. Ja jos et ole vielä tullut uskoon, sinä voit tulla uskoon. Sinä voit antaa elämäsi Jeesukselle. No, mitäs muuta meidän pitäisi tekevän? Jumala on tehnyt kaiken. Me voisimme luetella Raamatusta kohtia kohta toisensa jälkeen, jossa puhutaan, mitä Jumala on tehnyt meidän edestään. Se on jotain mahtavaa, se on valtavaa. Mitäs meidän pitäisi tehdä? Onko meillä jotain tehtävissä? Meillä uskovaisillakin tällaisena aikana. Avataan Raamattu Jaakobin kirjasta auki. Ja mitäs täällä Jaakob kirjoittaa? Ensimmäinen luku 27. Mitä meidän täytyy tehdä? Puhdas ja tahraton Jumalan palvelus Jumalan ja Isän silmissä on käydä katsomassa orpoja ja leskiä heidän ahdistuksessaan ja varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. No eikö Jumala varjele meitä? Joo, kyllä Jumala meitä varjelee. Ja meidän on hyvä rukoilla, että varjele, niin kuin Jeesus käski rukoilemaan myöskin. Jopa niin, että pääsisimme pahasta, kaikesta pahasta, pyrkisimme siihen. Mutta näiden edellisten asioiden lisäksi niin varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Maailma on nimittäin edelleenkin pahan vallassa. Sitten täällä toisessa kohdassa, Pietarin toisessa kirjeessä sanotaan näin. Te, jotka joudutatte Jumalan päivän tulemista, jonka voimasta taivaat ja maat hehkuen hajoavat ja kuumuudessa sulavat. Sen tähden, rakkaani, pyrkikää tätä odottaessanne siihen, että teidät hänen edessään havattaisiin tahrattomiksi ja nuhteettomaksi rauhassa hänen edessään. Nämä on meille kuuluvia asioita, että me varjelisimme itsemme niin, ettei maailma saastuttaisi. Toisessa paikassa Raamattu sanoo myöskin niin, että maailman saastutus saa aikaan petollisia asioita. Ja se, että me itse pyrkisimme varjeltumaan siitä, mitä maailmassa tapahtuu tänä päivänä ja mikä näkyy meidän silmissämme, niin
Jumala tulee antamaan silloin myöskin meidän elämällemme siunauksen ja menestyksen. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, sanotaan toisessa kohdassa Raamattua, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkiaksenne, mikä on hyvää, otollista ja täydellistä. Sitten toinen asia, mikä on meidän tehtävämme. Niitä on monta, mutta minä otan vain nyt esille 2. Tässä tuli sellainen ohjelma, jossa haastateltiin miestä, joka oli 40 vuotta ollut Lemmenjoella pohjoisessa huuhtomassa kultaa. 40 vuotta. Ja sitten hän näytti, mitä hän oli saanut aikaan 40 vuoden aikana. Hänellä oli tämmöinen pieni sormen mittainen lasiputki. Ja siinä oli pohjalla, olisiko ollut 2 sentin verran siellä pohjalla kultahippuja. 40 vuoden elämän tehtävä oli siinä. Ja hän oli ihan tyytyväisen näköinen. Hän oli huuhtonut siellä joessa. Päivä toisensa jälkeen. Ja joskus siellä oli kiiltänyt siellä vaskolin pohjalla pieni kullavärinen hitunen, jonka hän poimi sieltä ja pani sinne lasipulloon. Kun olin nuori, Jumala puhui minulle oikeastaan jo lapsena. Valmistauduin elämän tehtävään, joka olisi ollut aika hyvä, aika arvostettu sisustusarkkitehtinä, niin kuin minun työtoverini valmistuivat sisustusarkkitehdeiksi. Minäkin olin mieskotiteollisuuskoulussa ensimmäisen vaiheen, jossa opetettiin niitä asioita. Siinä oli paljon teoria-aineita ja käytännön töitä. Mutta kaiken keskellä tunsin, että tämä ei ole minun tehtäväni. Jumala oli puhunut minulle. Jätä kaikki, jätä kaikki. Ja Jumalan armosta voin sanoa, että jätin kaikki. Läksin evankeliumin työhön. Ilman mitä palkkaa. Ilman pienintäkään palkkaa. Ei minkäänlaista inhimillistä palkkaa. 4 vuotta olin evankelistana ilman palkkaa. Ajoin IFA-merkkisellä autolla, ei ilman bensaa, mutta ilman palkkaa. Otin sinne auton perään jäteöljyä pyysin yhdeltä autoverstalta, että antakaa tuo 20 litran pönttö jäteöljyä, ja nostin sinne takapaksiin. Ja lisäsin, kun sieltä öljyt meni läpi, niin panin aina kauhalla sinne moottoriin sitä jäteöljyä. Mutta mistä mä ostin bensaa? Mä en tiedä. Missä mulla oli rahaa? Mulla oli rahaa ostaa bensaa. Uskokaa tai jälkeen. En minä voi sanoa niin kuin entinen mies, että pantiin vettä ja kiitän Jumalaa siitä, että auto kulki vedellä. Ei niin mennyt. Kyllä mä bensaa ostin. 4 vuotta kuljin ympäri Suomea julistamassa evankeliumia. Joskus auto ei lähtenyt käyntiin eikä toiminut. Läksin sitten linja-autolla ja ei ilman rahaa.
Minulla oli rahaa. Mä en tiedä, mistä sitä oli. Oliko niin, että jotkut olivat rauhaa antaessaan tyrkänneet sinne käden pohjaan? Mä luulen, että siellä oli joskus muutakin jotain semmoista kahisevaa. Annettiin vaan ja huomasin, että siellä oli ja sanoin siunausta ja ostin bensaa. Tämä on hurjan mielenkiintoista, tämä Jumalasta riippuvainen elämä silloin oli erikoisesti silloin 4 vuoden aikana. Ja olin Helsingin Saalemin evankelista. Minut oli siunattu evankeliumin työhön Helsingin Saalemissa vanhimmiston kätten päälle panemisen kautta, mutta ei penniäkään Helsingin Saalem antanut koskaan mitään elatusta tai tämmöistä toimeentuloa, rahaa. Yhden kerran Mannisen Veikko sanoi joulun alla, että Eino toimistoon, ja hän antoi 200 markkaa, se oli iso raha. 200 markkaa. Se oli 4 vuoden työstä. Joskus bussipysäkillä, kun odotin bussia, niin otin kitaralaatikosta ja lauloin siinä autoa odotellessa ihmisille. Vain yksi Jeesus on mulle riittäviä. Ja auto kun tuli, niin menin autoon. Ja niin edelleen. Helsingissä Keskuskadulla semmoinen nainen kuin Ella Grönroos, hän oli Amerikan suomalaisia, hän vanhana matkusti Suomeen, tai se ei ollut hänen synnyinmaansa, hän oli kai syntynyt Amerikassa, mutta hänen maa, jossa hänen sukunsa oli aikoinaan mennyt Amerikkaan. Hänellä oli varallisuutta ja hän vuokrasi yhden Helsingin keskustassa olevan kahvilan. Joka viikon lopuksi perjantai, lauantai ja sunnuntai tämä kahvila oli siinä Keskuskadulla aivan aseman vieressä vuokrattu evankeliumin julistusta varten. Ja Helsingin Saalemin edustajana mä olin siellä perjantai-iltana ja siellä tuli nuorisoa, joille tarjottiin kahvia ja teetä ja julistettiin evankeliumia ja laulettiin hengellisiä lauluja. Ja eräänkin kerran mä muistan, kun sinne tuli semmoinen laiha tyttö, niin kuin kuivan kesän orava. Pieni, kokoinen ja laiha tyttö. Ja kun hän tiesi ja näki, että mihin hän oli tullut, niin hän alkoi raivoamaan hirvittävällä tavalla siellä. Ja hän otti tuoleja ja pöytiä ja heitteli nurin ja pitkin ja piti hirveätä meteliä. Tuli niin kuin pyörremyrsky ja samalla painoi ulos. Emme kerinneet edes häntä millään tavalla rauhoittelemaan. Tiedätkö, kuka se oli? Ritu Ylipahkala. Se laiha pieni tyttö oli Ritu Ylipahkala, joka huumeessa tuli sinne kerta toisensa jälkeen raivoamaan. Tiedätte, kuka on Ritu Ylipahkala. Emme me silloin häntä saaneet uskoon, emmekä kai yrittäneetkään, emmekä kerinneet, mutta jonkun ajan kuluttua Ritu Ylipahkala tuli uskoon. Hän on jo Herran luona. Minkä takia menin sinne perjantai-iltana? Olin etsimässä kultahippuja. Kultahippuja. Mikään maailman aarre ei ole niin arvokas kuin yhden ihmissielun arvo. Kultahippuja. Torniossa olin ensimmäisessä saarnaajan tehtävässä ja
tulin aina sieltä sunnuntai-iltakokouksen jälkeen, ajoin Torniosta 500 kilometriä Kirkkonummelle, jossa minun kotini silloin oli lähellä Helsinkiä. Se oli minun tapani aina maanantai vastaisena yönä ajaa Helsinkiin. Kerrankin tulin sinne Kirkkonummelle ja isäni, joka oli jo silloin lähes 90-vuotias, hän sanoi, että Eino, nyt lämmitetään sauna ja nyt lepää, ja ennen kuin lähdet takaisin ajamaan sitten parin yön jälkeen takaisin Tornioon, niin kylvetään ja olet täällä nyt rauhassa ja lepäile. Samana sunnuntai-aamuna, kun mä tulin Kirkkonummelle, niin minä koin sisimmässäni, en ole koskaan kokenut mitään sellaista. Minun täytyy lähteä ajamaan Punkaharjulle lähes 400 kilometriä Itä-Suomeen. Jostain syystä. Mä sanoin vanhemmilleni, että minä lähden ajamaan nyt Putikkoon, Punkaharjulle. Minun täytyy lähteä. Mä en tiedä minkä tähden, mutta minulla on sellainen polte täällä, että mä en voi jäädä tänne nyt saunomaan, vaan mun täytyy lähteä. Ja just olin 500 kilometriä ajanut Torniosta. Ja läksin ajamaan Punkaharjulla ja tulin yhden sukulaiseni luokse. Ja siellä oli nuori mies, semmoinen vähän päälle 20, joka oli tullut sinne Imatralta. Ja kun kerroin sukulaiselle, niin miten olen onnellinen, että saan tehdä Jumalan valtakunnan työtä ja voittaa sieluja Jumalalle, se on minun elämäni tarkoitus, niin illalla kun menimme nukkumaan, menin sinne vinttikamariin nukkumaan, niin tämä kaveri kömpi sinne ja sanoi, että Eino, minä olen kateellinen sinulle. Tiedätkö, minä olen Imatralta tullut sitä varten tänne, että täältä ei saa viinaa, täällä ei ole viinakauppaa. Mutta minun isäni on kerta toisensa jälkeen etsinyt minua siellä Imatran kosken partaalta humalassa puolikuolleena, yrittänyt tuoda kotiin ja minä en pääse viinasta eroon ja minun elämäni on tällaista ollut surkeata ja teen täällä ilmaiseksi työtä sen takia, että täältä ei saa viinaa. Luuletko, että minun elämäni voi muuttua? Mä sanoin, että käydään tuohon polvilleen. Käy tuohon polvilleen, sängyn viereen. Julistin hänelle synnit anteeksi. Pelastuksen lahjana vastaanotettavaksi. Siitä hän läksi sinne ulkohuussiin ja vei sinne tupakat, mitkä hänellä oli siellä laukussaan ja muserti ne sinne. Viinaa hänellä ei ollutkaan. Hänen elämänsä muuttui täydellisesti. Hän on tänä päivänä uskossa vuosikymmenien jälkeen. Mikä se on? Kultahippu. Kultahippu. Pieni kultahippu. Kuljin yhden kevättalven Lapissa erämaa kämpillä tukkisavotoilla koko kevättalven. Kaikkialla muualla paitsi Ivalossa en käynyt. Kaikilla muilla paikkakunnilla kiersin Lapin tukkisavottoja. Pidin hengellisiä kokouksia miehille. Saattoi olla 20-30 miestäkin tukkitöissä eri puolilla Lappia. Kovassa pakkasessa, kevättalvella. Minkä takia? Etsin kultahippuja. En tiedä. Jumala tietää, tuliko sieltä yhtään kultahippua, mutta kyllä siellä rukoiltiin miesten puolesta, jotka vakavana kuuntelivat lauluja ja todistusta Jeesuksesta. Mitä me teemme tällaisena aikana? Nämä kaksi asiaa mä nostan esille. Varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Se on sinun tehtävä, se on minun tehtävä.
julistaa ja etsiä kultahippuja. Veljeni, sisareni, haluatko etsiä kultahippuja? Haluatko luovuttaa sydämesi, elämäsi Jeesukselle niin, että sanot vain, haluan etsiä kultahippuja. Sinä nimittäin tiedät, miten se tehdään. Sinä olet antanut elämäsi hänelle. Sinä tiedät sen, että uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Tämä aika on kova aika. Miten kauan me voimme sanoa Raamatun sanan tavalla, pelasta ne, joita kuolemaan viedään. Pysäytä ne, jotka surmapaikalle hoipuvat. Sananlasku 24. Miten pitkään, emme tiedä, mutta nyt on se aika. Pysäytä ne, joita kuolemaan viedään. Haluatko olla tällainen Jumalan lapsi tällaisena aikana? Minä haluan. Kun lähden jonain aamuna vaimoni kanssa tänne kaupunkiin jotain asioita, taikka uimalan saunaa vaikka, mä rukoilen, Herra, tässä mä olen, jos sä johdatat jonkun siellä, jolle mä saan kertoa sinusta. Herra, anna se armo, että juuri oikeat henkilöt tulisivat ja voisin oikealla tavalla, myönteisesti, kauniisti, rakkaudella julistaa pelastuksen sanomaa, jonka olen itse kokenut. Ei niin, että mä asetan jokaisen ihmisen, että helvettiin menet, jolle te synnistäisi parannusta. Se ei mene perille, mutta mä voin kertoa, että mä olen antanut elämäni Jeesukselle. Mun elämäni suuri rikkaus on se, että saan uskoa Jeesukseen Kristukseen. Hän on antanut mulle rauhan ja ilon ja sisältörikkaan elämän, elämisen arvoisen elämän. Mä tiedän, mikä on elämän tarkoitus. Tämän mä voin kertoa ja etsiä kultahippuja sieltäkin. Muutama on etsinyt Jumalaa. Täällä kokouksessakin on ollut muutamia, jotka ovat sieltä tulleet kuulemaan. En minä tiedä, miten paljon niitä siinä putkessa on, siinä lasiputkessa. Jumala tietää. En voi sanoa, että olen ollut sellainen leikkuupuimuri, joka on niittänyt vaan viljaa, valmista viljaa. Ei. Täytyy sanoa, että mä olen yrittänyt etsiä kultahippuja. Haluatko sä tulla mukaan? Ehkä me ei olla enää kauaa tätä tekemässä. Mutta me voidaan tehdä päätös. Haluatko? Kuka haluaa? Kuka haluaa? Mä en kysy, että haluatko tulla suureksi sielujen voittajaksi, vaan haluatko etsiä kultahippuja? Heiluta vähän kättäsi. Jumala siunatkoon teitä.
sun ei tarvitse itse yksin ajatella näin. Vaan mä tiedän, että täällä on sisaria, veljiä, jotka haluavat tulla tähän mukaan. Ja nyt mä haluan siunata teitä. Noustaan kaikki ylös. Noustaan kaikki ylös. Tämä on tärkeä juttu. Tämä on tärkeä hetki. Tämä on hyvin tärkeä hetki, tämä hetki. Onkohan sillä mitään merkitystä, jos sinä, joka nostit kätesi äsken ylös, että sä tulisit seisomaan tuohon eteen ja mä tulisin ja laskisin käteni sun päälle. Ja siunaisin sinua tähän tehtävään, joska sinä päätit, että sä haluaisit olla niiden joukossa, jotka etsii kultahippuja, kuolemattomia sieluja. Ei niin, että sinä teet jotain semmoista, mikä tuntuu aivan mahdottomalle, vaan se, että sä sanot, Jumala, johdata mun tyköni semmoisia ihmisiä. Täällä on myöskin sairaita ystäviä. Rukoilemme vaimoni puolesta, joka on kovaissa tuskissa. Hän joutuu nyt lääkäriin erikoistutkimuksiin aivan lähiaikoina. Hänellä on aikamoiset tuskat ollut koko viime yötä ja hän ei tänne jaksanut lähteä parhaalla tahdollakaan. Rukoilkaa Ingridin puolesta, mutta täällä on muitakin ystäviä, jotka on sairaita. Kuinka monilla on sairautta, että haluat se sama Jumala, jolla on kaikki valta, josta luin tuossa Mooseksen siunausrukouksessa. Hän voi parantaa sinut. Kuinka moni on sellainen, joka puolestaan pyytäisi rukousta tässä mielessä? Siellä on. Se vanha valehtelija voi sanoa, että ota sinä ollut monta kertaa siellä esillä, eikä mitään ole tapahtunut. Kuule, se oli Naiman syyrialaisella 7. kerta. Ei 6. kerralla hän parantunut pitalistaan, vaan se 7. kerta sen tähden, että Jumala sanoi 7 kertaa. Se oli se 7. kerta. Se voi olla sun se 7. kerta. Tulkaa ystävät te, jotka haluatte puolestanne esiin, tulkaa seisomaan tuohon ihan eteen. Mä haluan siunata teitä Jeesuksen nimessä, sieltä parvekkeelta myöskin te, jotka kätenne kohotitte äsken. Tulkaa, sinä haluat siunausta Jumalalle ja Jumalan johdatusta elämässä, siis siinä mielessä, että Jumala johdattaa sun etesi kultahippuja. Tule tänne Jeesuksen nimessä. Tähän seisomaan vaan. Mä siunaan sinua Jeesuksen nimessä kätten päälle panemisen kautta. Mä ajattelen, että sillä on merkitystä, kun Raamattu sanoo niin. Vieläkin voi tulla, jos joku haluaa tulla. Te toiset voitte istua aivan hetkeksi. Istukaa sinne alas ja toiset seiskaa tässä edessä ja me rukoilemme. Ruut, kun sinä tulit siihen, niin tule rukoilemaan päätösrukous tänne. Ja mä tulen siunaamaan teitä ystävät, jotka siinä seisotte. Ja ystävät, sisaret tulee vielä kai laulamaan.
Rakas Jeesus, siitä, että me saamme kaiken jättää sinun käsiisi. Sinä todella olet meidän vapahtajamme, joka kuulet meidän rukouksemme. Kiitos, että sä oikein lasket ne kätesi meidän jokaisen ylle ja anna meidän kokea sinun rakkautesi voimaa ja sitä Pyhän Hengen voimaa ja johdatusta. Sinä vahvistat meitä, sinä kuljet meidän rinnallamme ja sinä johdatat sitä meidän tietämme sinun johdossasi, kallis vapahtaja. Sinä voit käyttää meitä siellä, missä me olemme, että meistä huokuisi sinun rakkautesi voima, sinun kirkkautesi tuoksu, se pyhyyden tuoksu, joka on niillä, jotka ovat sinun omiasi, että tämän maailman ihmiset näkevät sen, että sinä elät edelleen. Ja me voimme nostaa todella päämme, jokainen meistä. Me voimme nostaa päämme ja katsoa sinuun meidän vapahtajaamme, joka olet todellakin meidän puolestamme kaiken kantanut. Sinä elät tänä päivänä ja me saamme julistaa sitä voimaa ja sitä voittoa, Jeesus, sinun nimessäsi, jonka sinä olet tehnyt meidän kaikkien puolestamme. Sinä olet kuoleman voittaja, sinä olet elävä tänäkin päivänä. Kiitos, että sinä jäät meitä jokaista siunaamaan. Ole meidän rinnallamme. Aamen. Ruut toi tuossa vielä infoasioita konferenssin suhteen. Eli netistä voi katsoa näitä lähetyksiä. Jos et lähde itse sinne konferenssiin, niin voit katsoa netistä. Kaikki lähetykset on 35 € maksaa ison kirjaan, niin silloin sinä saat sieltä ne tunnukset ja pääset katsomaan kaikkia näitä konferenssin eri tilaisuuksia. Niitähän on runsaasti siellä. Ja sitten toisena asiana vielä, että jos joku on lähdössä tänne konferenssiin, niin kertoisitko siitä, eli tämä meidän Kongo Fellowshipista, International Fellowshipista, meidän pastori Tsukva kyselee kyytejä, jos meillä olisi niin kuin halukkaita niin kuin tänne, niin tämmöiset infoasiat. Mutta muuten niin haluan toivottaa siunausta teille kaikille ja meillähän on nuo kahvit tuolla alakerrassa todellakin, niin mennään sinne jatkamaan vielä yhdessä sitten tätä seurustelun sakramenttia ja olkaa siunattuja ja tulevalle viikolle juhannuksen aikaan. Taivaallinen Isä olkoon joka päivä teidän kanssa.